Työssäoppimisen aikana opiskelijaa kannattaa rohkaista kertomaan mielipiteitään ja ajatuksiaan. Opiskelijalla voi olla aika tuoreitakin ajatuksia ja ideoita, että miten työtä voisi kehittää. Olisi hyvä luoda sellainen ilmapiiri, jossa ei ole pelkoa siitä, että epäonnistuu. Kun opiskelijaa ohjataan, niin sen ei tarvitse olla kokonaan sen nimetyn työpaikkaohjaajan vastuulla, vaan siihen voi ottaa koko sitä työyhteisöä mukaan. Näin työkuorma jakautuu tasaisemmin ja yhteisöllisyys lisääntyy. Kun opiskelija on siellä työpaikalla, niin osaaminen kertyy pikkuhiljaa oppimisen kautta, ja kun sitä on, niin sitä arvioidaan. Itse asiassa se koko työpaikkajakso voi olla näyttöä, jossa osaamisen arviointia tapahtuu sekä sen koko työssäoppimisen aikana että sitten lopuksi. Näyttö koostuu usein erilaisista työtehtävistä ja työtilanteista, mutta lisäksi siihen voidaan liittää portfolioita, jotain muita tuotoksia, ehkä jotain oppimispäiväkirjaa, sen mukaan mikä sitten parhaiten sopii siihen